No niin. Tilasi RM Heinolta käensuojat pyörille. Katsotaanpas minkä näköisiä ne on. Tekee niillä mitään. Tuulen ohjaimet pitäisi olla kans samalla. Se on tämä paketti auki. Varmuusteipittiin. On tuolla noin. Tää on leppua yhdellä kerralla. Kauko on näitä pakettia. Tämähän on niinku jouluvuos jo ovella. Kuitti. Pehmusteita. Onko täällä edes koko tuule on. Noin. Täällähän näköjään hyvät pehmustit. Siinähän ne. Ne on mahtavat raupat. Semmoinen. Yamaha Terenee Made in German. Saksalaista laatutuotetta. Saapa nähdä minkä tähtävä. Saksa vähän laatu kuten on. Tämmötti on se. Tuuleohjaimet. On tämä iso koko. Muovista pois. Ihan kova näköinen pehe. SV Modetti. Reag Booster. Semmoisia on kaksi kappaletta. Sitten on alumiiniravat. On vittu tarava. Tämä on alumiinia tämä putki. Tämä ei tämä putkia kuin umpiraatte. Umpi alumiinia eikä mitään raatte. Semmotti. Niitä on kaksi kappaletta. Sitten on tämä pulttia näkyvällä. Tuossa on tankokiinnikket ja tulupattio. Ohjastan on päähän ja pultit on. Semmotti. Semmonen läjä raottaa. Tässä lähti, että tällainen paikalla.